Seitsemännen luokan oppikirjan 12. luku, imperialismi. Väliotsikko, Eurooppa alistaa muun maailman. Eurooppalaisten löytöretket ympäri maailman meriä olivat alkaneet jo 1400-luvulla. Tietä raivanneita löytöretkeilijöitä olivat usein seuranneet eurooppalaiset valloittajat. 1800-luvun puolivälin tultaessa aiemmat siirtomaamahdit Espanja ja Portugali olivat menettäneet valtaansa ja tilalle olivat tulleet Iso-Britannia ja Ranska. Myös Hollannin omistukset Tyynenmeren maustesaarilla olivat rahallisesti arvokkaita. Siirtomaavalloista mahtavimmaksi kohosi 1800-luvun loppupuolella Iso-Britannia. Britannia oli kärsinyt takaiskuja maailmanvalloituksessaan, kun se ensin 1600-luvulla menetti Tyynenmeren maustekaupan Hollannille ja 1700-luvun lopussa Yhdysvallat itsenäistyi. Kuitenkin 1800-luvulla tapahtunut Britannian siirtomaavallan laajeneminen enemmän kuin korvasi nuo menetykset. Eurooppalaisen imperialismin saavuttaessa huippunsa 1800- ja 1900-lukujen taitteessa, britit saattoivat ylpeinä todeta, ettei aurinko koskaan laskenut brittiläisessä imperiumissa. Kyseessä on laajin alue, joka on ollut yhden valtion hallinnassa, ja siinä asui neljäsosa maapallon tuolloisesta väestöstä. Brittiläisen imperiumin kruunu oli Intia, jonka Britannia onnistui kaappaamaan kilpailijoiltaan Ranskalta ja Portugalilta 1700- ja 1800-lukujen aikana. Myös muut eurooppalaiset valtiot pyrkivät saamaan mahdollisimman paljon siirtomaita, joten 1800-luvun loppupuolella nähtiin suoranainen kilpajuoksu siirtomaiden haalimiseksi. Tätä aikaa Saksan keisarikunnan synnyn ja ensimmäisen maailmansodan välillä kutsutaan imperialismin aikakaudeksi, noin 1870-1914. Väliotsikko, siirtomaiden alistaminen. Siirtomaavaltojen toiminta oli hyvin suoraviivaista. Vallattu siirtomaa toimi raaka-ainevarastona, josta tuotiin mahdollisimman halvalla mahdollisimman paljon raaka-aineita emämaan teollisuudelle. Teollisuus teki raaka-aineista tuotteita kuluttajille. Siirtomaiden asukkaat toimivat osaltaan teollisuustuotteiden kuluttajina, joten emämaan teollisuus saattoi valmistaa enemmän tuotteita. Siirtomaiden kauppa muiden valtioiden kanssa oli joko kokonaan kiellettyä tai tarkoin säädeltyä, eikä niiden kaupoissa siis ollut kuin emämaassa valmistettuja tai sieltä tuotuja tuotteita. Yleensä siirtomaihin ei perustettu tehtaita tai muuta teollisuutta, koska työpaikat haluttiin pitää emämaassa. Euroopan valtiot ja teollisuus hyötyivät siirtomaavallasta suuresti. Sen sijaan siirtomaille itselleen vaikutus oli hyvin kaksijakoinen. Hyviä puolia kolonialismista olivat esimerkiksi parantuneet liikenne- ja viestiyhteydet, siirtomaaisäntien tarjoama koulutus sekä terveydenhuolto. Iso-Britanniassa syntyikin käsite valkoisen miehen taakka, jonka mukaan eurooppalaisten velvollisuus oli isän tavoin kasvattaa ja kurittaa lapsen tasoisia muiden maanosien asukkaita. Samantyyppistä asennetta voi aistia myös suomalaisten virkamiesten ja papiston suhtautumisessa Suomen saamelaisiin, vaikka Lapin osalta suoranaisesta imperialismista ei voida puhua. Eduista huolimatta siirtomaat myös kärsivät kolonialismista. Rautatiet ja lennätinlaitos rakennettiin siirtomaaisäntien, ei paikallisväestön tarpeisiin. Luonnonvarat käytettiin emämaan teollisuuden hyväksi. Koulutusta rajoitettiin ja sen varjolla ihmisiä aivopestiin kannattamaan siirtomaavaltaa. Paikallinen kulttuuri ja talouselämä kärsi, kun emämaan tuotteet syrjäyttivät paikallisväestön oman tuotannon. Esimerkiksi Intian merkittävä tekstiilikäsityöläisyys käytännössä tuhoutui, kun Englannista tuotettiin halpaa tehdasvalmisteista kangasta ja paikallista tuotantoa rajoitettiin. Maanviljelyksessä luovuttiin paikallisten ruokakasvien viljelystä ja tuotettiin niin sanottuja rahakasveja, kuten kahvia, sokeria, tupakkaa ja teetä, joita eurooppalaiset tarvitsivat. Tämä pakotti paikalliset ihmiset ostamaan siirtomaaisäntiensä tuomia elintarvikkeita.
Hallintoalueiden rajat vedettiin piittaamatta paikallisista oloista, jolloin jotkin kansat hajaantuivat useampaan osaan ja joillakin alueilla keskenään vihamieliset ryhmät pantiin toimimaan keskenään. Tässä eurooppalaiset ottivat oppia antiikin Rooman imperiumista 2000 vuoden takaa, jolloin toiminnasta käytettiin kuvausta hajota ja hallitse. Toiminnan vaikutukset näkyvät vielä tänäkin päivänä, etenkin Afrikassa. Väliotsikko. Afrikka jaetaan. Siirtomaista kilpailtiin lähinnä Aasiassa, Tyynenmeren alueella ja etenkin Afrikassa. Etelä-Amerikka oli aiemmin kuulunut Espanjalle ja Portugalille, mutta mantereen valtiot olivat itsenäistyneet yksi toisensa jälkeen 1800-luvun alkupuolella, eikä niiden valloittamista pidetty soveliaana, etenkään kun niiden johtajat olivat eurooppalaistaustaisia ja väestö pääosin kristittyä. Afrikan rannikoille oli perustettu eurooppalaisten tukikohtia jo 1400-luvulta lähtien. Rannikoilla oleviin tukikohtiin voitiin pitää yhteyttä meriteitse, mutta sisämaahan ei päästy. Afrikan luonnonolot, eli vaikeat kulkuyhteydet ja pitkät välimatkat, paikallisten asukkaiden kiivas vastarinta sekä ennen kaikkea tappavat taudit, kuten malaria, olivat hillinneet eurooppalaisten valloitusaikeita. 1800-luvulla tilanne muuttui, kun lääketiede mahdollisti vastustuskyvyttömien eurooppalaisten ja heidän kotieläintensä etenemisen Afrikan sisämaahan. Myös rautatiet ja lennätin edistivät osaltaan imperialismia, kun yhteydenpito ja kuljetukset sisämaan ja rannikon välillä mahdollistuivat. Kilpailu Afrikasta käytiin pääosin Iso-Britannian ja Ranskan välillä. Britit pyrkivät toteuttamaan omaa suunnitelmaansa Kairon ja Kapkaupungin välisestä pohjois-eteläsuuntaisesta yhtenäisestä alueesta, ja ranskalaiset taas haaveilivat Afrikan länsirannikolta itärannikolle ulottuvasta alueesta. Kilpailijoiden tavoitteet törmäsivätkin yhteen Sudanin alueella. Ranska kuitenkin taipui Iso-Britannian edessä, ja eurooppalainen suursota siirtyi muutamalla vuodella. Brittien suunnitelma kuitenkin viivästyi, kun Saksa valloitti Tansanian alueen. Kuitenkin, kun Saksa kärsi tappion ensimmäisessä maailmansodassa, Iso-Britannian haave yhtenäisestä alueesta toteutui. Afrikan mantereella ainoastaan Liberia ja Etiopia jäivät siirtomaavallan ulkopuolelle. Liberiasta oli kaavailtu Yhdysvalloista vapautettujen afrikkalaisorjien asutuspaikkaa, joten sitä ei kolonialisoitu. Hanke ei kuitenkaan toteutunut kovin laajassa mitassa. Etiopia taas oli vanha kristitty valtio, joten ei katsottu soveliaaksi sen alistamista, ennen kuin sitten 1930-luvulla Italian fasistinen diktaattori Mussolini valloitti maan. Myös Algerian kohtalo poikkesi muusta Afrikasta, sillä siitä ei tehty siirtomaata, vaan se liitettiin suoraan osaksi Ranskaa. Kongo taas ei ollut alun perin minkään valtion siirtomaa, vaan Belgian kuningas Leopold II otti sen suojelukseensa. Kongon sorto ja kongolaisten kärsimykset olivat jopa omana aikanaan aivan omassa sarjassaan ja herättivät laajaa suuttumusta ja paheksuntaa myös muissa siirtomaavalloissa. Imperialismin vaikutukset näkyvät Afrikassa selkeästi vielä tänäänkin, sillä valtioiden rajat noudattavat siirtomaavaltojen rajanvetoja eri hallintoalueiden välillä. Entisten emämaiden kieli on edelleenkin käytössä monessa entisessä siirtomaassa. Entiset siirtomaat eivät ole kyenneet korjaamaan siirtomaavallan aiheuttamia ongelmia esimerkiksi maataloudessa tai raaka-aineiden tuotannossa. Valtioiden oma teollisuus on jäänyt kehittymättä, kun raaka-aineet kuljetetaan muihin maanosiin. Kappaleen teksti päättyy. Kuva 1. Maailmankartta 1900-luvun alusta. Kuvassa näkyvät siirtomaavallat ja niiden omistukset. Harmaat alueet esimerkiksi Etelä-Amerikassa ovat itsenäisiä valtioita, jotka eivät kuulu millekään siirtomaavallalle. Kartan lähde, Wikipedia. Kuva 2. Afrikka eurooppalaisten siirtomaavaltojen kesken jaettuna vuonna 1914. Kuvan lähde, Jussi Kämäräinen 2018, mukailtu Wikipedian kartan pohjalta. Kappale 12 päättyy.